No perkele. Satelliittikaapele valmiina. Mikä täällä on? Ai täällä on tämmönenkin. Tota mainona pois. Eurodancen levy vittu löyty. Ei se varmaan leviäkään. Toinen puuttuu. Ai ai. Tää passo on vähän tämmönen. Täällä on liikaa ollut passotestejä. Tää on vähän. Tässä on mennyt jalka poikki. Vaikka mä ne uutena kiristin. Tullut vähän liikaa hivisteltyä vittu. Tää on joku saatana. Vasta vahvisti luntaani. Pitäis tohon johdokin tehdä. Tämmönen näin. Olis nähnyt N-liittimiä. Tuossa kaikkea muutakin on mielessä tuota antenniprojektia tuonne katolle. Saatana. Se on kaiken muun juttuja. Tähän helvetin pimppaslööri leviä nää on. Toi on hyvä. Ja täällä oli tääkin meisseli. Tähän muuta täällä. Ai jumala. Antenni adaptereita. Kiva juttu. Kerran mä muuten hervantaakin jouduin. Siinä oli ihan alkuja. Mitähän se oli? 2000-lukua vai mitä vittua se oli? Mukahan mä puhunut sitä ennen kellekään. Nimiä mä en viitti mainita, mutta kuitenkin niin on mä joillekin kertonut, niin T-linkkiä, valitsi A-linkkiä, asentelee ja se oli semmoinen, että 5 minuuttia se pukitti ja haki linjaa. Ja sitten taas pysyks se linjana 30 sekuntia ja just sai joku Googlen auki ja taas tipahti verkot ja kyllä kaiken maailman TCP ja IP-verkot kävin läpi ja ohjeet luin saatana hyviä. Ei vittu, se tippu vaan verkosta koko ajan. Nääkin pitäisi asentaa ihan uudelleen kaikki. Joka on niin paljon hommaa tässäkin hommassa, ettei te usko saatana. Tää on tosiaan marmoripinta, vähän niinku teinipimppu. Sen takia mä suojaa pitänyt, että se pysyisi kolhimattomana. Mä muistan, tästä mä maksan 800 € tästä aktiivisupparista. Ja siinä on kaukosäätimet ja kaiken maailman säätimet, mutta nyt se on vähän kallellaan saatana. Mä ajattelin, että jos nyt tutkis, tää on kyllä tätä vaarallista, mutta tää passo täällä alla, niin niin. Sitten mulla on yhdet johdokin hukassa. Mikäs täällä on? Nyt heti uusi johto tonne. Niin. Mitä vittu täälläkin tää tavaraa on? Tutkitaan, ihmetellään. No niin. Just näin. Niin. Mä joudun oman. Silloin ei mulla ollut noita monemmeitä hirveästi itsellä. Nythän niitä on saatana puoli kuutioa ja näitä johtoja. Vaikka muulle jakais ferkkele syrjäseudulle. Mut homma on hirveästi niistä ajoista muuttunut. Tuli nää saatana 3D-verkot, mokkulat ja kaiken maailman hommat. Ja täälläkin on vielä yksi. Niin. 4G:tä rakennellaan ja kaiken maailman. Näyttääköhän toi nyt sinne päinkö? Vai puhuuko mä tänne saatana puuroille korville? Tehdään nyt sitten tämmönen saatana syntinen video. Joutaa, tää on mennyt kakkostudio tää. Ei, tää on johto kiinni täälläkin.
Tää on niin saa... Mistä kautta tää nyt menee? Sä et anna yhtään periksi. Mistä on tätä kautta vedetty? Häh? Eihän tässä oo mitään järkeä. Ei vittu, mä vaan persettä täällä näytän kaikille. Tääkin on ihan vittu. Ei jumalauta. Nyt se tuli johtoon. Joo, nää on tossa nyt tämä kaitima, mikä tää lukee, Risa. UK390. Mut ei tää mikään Risa oo. Tää on ollut Risa. Mä oon tossa, ei vittu, kattokaa ne. Mä vaihdan tänne passuelementin. Ainoa vaan, että se on liian korkea suori, niin se ei anna passoa muuta kuin ihan täydellä teholla. Sitten sillä on riittävästi ja teho on vielä ihan vitusta, ettei millään kotivahvistimella enää pyöritä. Oi vittu, mä tulen sitä ärsyttä. Tähän näin. Varmori pintaa. Jäi. Nyt on vitu hyvä. Voit äiti. Mitä näitä hyviä laitteita säätelee, kunnes jalat pettää? Sitä mä en tiedä. Vittu ei muuten nousekaan. Kun alhaatevi ei nosta, niin se on elementti. Sitten mulla on netti, vaan ettei mene kaapeli pois. Tää on vitu piltävä kusetuskaapeli. Ja vittu, ja tuossa peilikin lähtee. Mutta mitä sieltä vielä tulee mukana? No niin. No niin. Jaa, tämä porttikin kato, mitä on rakennettu. Enpä muistanut. Tähän pakkoa tätäkin tulee. Niin on tuon irronnut jalka. On se lähtenyt, eikö se lähtenyt koko ruuveesti? Runko revennyt vittu. Tuo on lähtenyt tuo saatana tähtiruuvi tuosta. Eihän tätä nyt korjaakaan. Mä luulen, että... Ei vittu, ei nyt. Mä tarvin jättää kyllä tän tähän nyt sitten. Mikäs tää on? Mitä on toi saatanan johto, joo. Mä menen tuohon kun nettikaapeli. Vittu, mä näitä menee tuon kaapeli täällä jatkoksi. Sitten mun pitäis yks audiokaapeli täällä mennä. Mikähän johto tää on? Nyt on joku 90. Vittu, täytyy noita johtoja vähän kattoo. Kun ne on laitettu jälkeenpäin. Mitäs muuta täällä löytyy? Mikäs tää on? Joku vitu piiri. Joo. No eipä siinä mitään. Antennin johto. Mä täällä kuule jättää tän tähän ja... Tää täytyy kyllä nyt viivannut. Tää on lähtenyt. Mä luulen, että tässä on ruuvit vittu. Liika on ollut passoa vittu. Ei nyt. Ei, nyt ei auta muu. Huomenna imuroidaan ja tämmösiä. Noi paskat. Heikkoa laatua Kef 3300 RM:ssä. Nyt on tämäkin nyt sitten katsottu. Täällähän on... Lähtisikö se tuosta päälle? Portti oikein. Rakennettu jumalauta. Mikä elementti tää muuten voisi olla? Kyppinenhän tää on, sen mä tiedän. Tuplaiskunen, hyvät reunat, kato pitää olla.
pojat tämmösiä niinku nam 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 reunoja. Tuolta on lähtenyt viitos irti ja mun täytyy hankkia puuliimaa perkkäinen, mutta mikähän tää on, tää voi olla kiinnostaa tää. Nää portti on tehty saada. Tämmöstä mä, mitäs tuolla olis tuu? Kissoja ja hämähäkkejä tulee. Pitää laittaa huomenna passo päälle, katsotaan kuinka lähtee pöly lentoon. Joo. Mielen kanssa... No, nää on. Joo, mitäs tää takana lukee? On tää tämmönen. Mörkö liitellinen ylä ja kaikkee punaista johto. Vähän on ollut tiukalla kyllä seinää vasten. Mutta täytyy laittaa hipijohdolla, kato. Tää on tääkin, kun tää tippuu, kun mä soitin passoa. Monster muki. On mukit lennetyt monet kerrat kyllä. Ainoa vaan, että aina ei tuu videoa, mutta aina välillä. Tämäkin lähtee roskiin. Ei mitään. Näitäkin muuten myydään, mutta eri merkillä, niin tää on mörkö juttuja. No, se on aika jämmäkkä.